Nähdään jo. Joo. Tätä sarjaa tulee, niin täytyisi painottaa Hattekin päin. Siellä on meidän palatsi. Oi, sieltä meidän palatsi tulee. Petsi kysyi, että puhuuko sä englannista vai? Yes. Kysyi, että meneekö sä Intercontinentalille? Sitten on ihan hiljaa. Että jotain huonepalveluita ja ne eivät kuulu hintaan. Onko se niin? Eikö tässä tarvitse joka tapauksessa? Okei, sen haluaa joka tapauksessa niin kuin. Ja siinä on toi ostoskeskus heti tuossa niinku hollilla. Miuda. Tää on kyllä aika hieno toi palatsi. Otattiin sitä kaksia. For the competition. Okay, give me your ID or something like that. Hi guys. Hey. Can you check it? Ready? Selkkari päällä. Tää on vaalipöytä. Ei mitä vittu tahansa röökiä, mä mitään tämmöstä vittu kämpää haluu. Tähän on se rööki. Tähän on se vitusrööki. Missä se keittiö on? Täällä on yhtään vitu jääkaappia. Kuimot jääkaappia, ping pong, ping pong. Yhtään jääkaappia. Oho! Pörkölä! Mahtuu 20 kiloa tonne. Mä luulen, että jos mä menen sanoa tonne, että mä haluan tupatoimattoman, niin ei varmaan oo. Kyllä vittu tää haisee tupakkaa. Tää haisee ihan vitusti tupakkaa. Tästä käytiin jo. Katsotaan sitä ikkunaa. Vähän liian julkista. Eikö tää sit oo mitään? Mitä vähän niinku syöjäsenää? Joku syy täältä. Hommaa menee jonkun. Ai vais. Tai kaksi. Jose or Vincent? You all know muy poquito español, but I always try to practice. Yeah. So if you guys can help me a little, that would be great. Kauan sinne kävele tän jengin kanssa. Mä luulen, että tää menee ihan Mutta sehän sanoo, sehän sanoo tuossa, kun me rekisteröidyttiin, että 5 kokoonnutaan tähän. Onko se aikataulu puoli tuntia myöhässä? En tiedä. Kyllä tänne on ainakin sanottu. Niin onkin, mutta se mun mielestä sanoo tuossa, kun rekisteröidyttiin. Kiireesti. Tomihan on ensimmäisen paikan. Me oli meidän tiimi eka. Eka. Mene vaan sinne. Ensimmäinen Vaikka vai It's a very important moment. We will officially open
the World Finals of Imagine Cup 2010 in Warsaw. Gentlemen, if you would like to join me. Siinä oli sellainen konkopainen koko personaalius. Joo, just sen mä haluun. Mitä sä oot ottanut tästä? Tää on ihan lyys. Sitten näemme, täytyy muistaa 6 alkaa, niin nää siihen pöydään heti. Ja niitä täytyy muuten Tai te voitte laittaa nää siihen pöydälle ennen. Kun sit ne voi kattoo niitä siitä. Sitten näppää sitä 20 minuuttia siinä, kun me pidetään pesistä. Mielestäni se on parempi, että alkaa sit 6. Okei. Koska mä ajattelin sitä päin, että mä tuun istua ja esitys ei oo alkanut vielä. Niin mä itse asiassa briefaudun siitä esityksestä jo ennen. Quando a gente terminar, eu... 16 因为接下来就下午。 Eihän tule sukkia jalasta. Salamapäivän jälkeen. Se nauraa, kun sä käytit salamaa. Niin. Nauru aasiaksi mulle. Lollu. Nauru aasiaksi.